niin. Ja ulospäin lähti kädet ja lähtee nyt. Eli ulos ja siis. Hyvä. Ja keskelle. Sama uudestaan. Ja pole jalka oikee. Ja lenkki. Oikealle. Ja vasen kylki. Ja saa olla isompi lenkki. Nyt mene. Ja sitten hei, siirrä oma pari. Siirrä. Käy keskellä. Uudestaan takaspäin. Ja käy keskellä. Oman parin kanssa vastakkain. Vastakkain, selkäin. Lenkille nyt. Sama uudestaan. Ja lenkille. Ja parin kanssa tanssisuunta, juokse. Siirrä hänet toiselle puolelle. Ja jatka juoksua. Ja siirrä nyt. Ja. Ja vastakkain alko. Nyt. Vastakkain, selkäin. Vastakkain ja lenkki. Vastakkain ja. Jääkää sitten lenkin jälkeen lenkki ja jääkää kasvot vastakkain, niin kuin vastakkain. Just.